HPK:n urheilujohtaja Mika Toivola, 2 kuukautta pestiä takana. Millaisia asioita olet päässyt käsittelemään urheilujohtajana HPK:ssa? No kyllähän tämä on ollut tietysti mielenkiintoista aikaa. Alku meni kauteen valmistaessa ja sitten vähän pitemmän tähtäimen suunnitelmia tehtäessä. Ja sitten kun sarjapelit alkoi, niin sitten alkoi semmoinen hektinen aika, että jokainen joukkue vähän tarkkailee muiden tekemistä ja keskittyy siihen, että saa itse mahdollisimman hyvän startin. Niin, osa kilparyhmistä on pelannut jo kuukauden verran omaa sarjaansa liiga sitten muutaman viikon. Mitä mieltä olet U20, PSM ja CSM alkukausista? No kaikki on ihan hyvässä vauhdissa, että sillä tavalla ollaan tyytyväisiä. Oikeastaan joka joukkueella on ailahdellut peli. Ollut hyviä viikonloppuja, otettu hyviä voittoja seuraavana viikonloppuna tai edellisenä viikonloppuna, niin sitten peli on vähän tökkinyt. Että se on nuorten pelaajien kohdalla tyypillistä ja uskon, että pelin taso meillä sitten tasaantuu, kun saadaan pelejä alla. Mitä mieltä sitten olet HPK-liigajoukkueen alkukaudesta? No mä oon ihan tyytyväinen siihen nähden, että meillä oli haastava alku. Montaa huonoa erää me ei ole pelattu. Muutama huono erä tuhonnut tavallaan sitten muutaman pelin, että sitten tavallaan pelin parantuminen siinä pelin sisällä ei ole sitten riittänyt pisteisiin, että se on ehkä seuraava asia sitten, mitä joukkue puntaroi, että miten niistä niin kuin sysi mustista hetkistä ja eristä päästään eroon, että joka peli löytyy se tasaisuus. Vastaavasti sitten taas ollaan kyllä tiettyjä otteluita pelattu kyllä erittäin hyvin. Sanoit aiemmin, että pelaajapolun lisäksi HPK:ssa on tärkeä valmentajapolku. Mitä tälle asialle on päästy jo tekemään? Joo, nyt alkaa se aika vuodesta ole, että pitää alkaa suunnittelemaan sitä tulevaa. Ja ehkä siitäkin vielä sitten vuosi eteenpäin, että liigan päävalmentajatilanne tietysti on se, että se alkaa kohtapuoleen olemaan meillä akuutisvaiheessa. Samoin sitten siitä se purkautuu alaspäin kaikki nämä kilpajoukkueet, että kuukauden kuluttuu jo. Uskon, että tiedetään joka suhteessa, joka ikäluokassa, missä mennään. Mitä sitten sanoisit liigakaudesta yleensä? Nyt on joitakin kierroksia takana. Onko jokin asia yllättänyt tai tullut satavarmana tietona? No sillä tavalla ei yllättynyt, että ainahan sarja alkaa niin, että jotkut joukkueet pelaa paremmin kuin ihmiset odottanut, jotkut huonommin. Ja sittenhän se tasaisuus siitä jouluun mennessä rupeaa löytymään. Että totta kai Saipa on ollut positiivinen yllätys keikkuja siellä kärkihaminoissa ja sitten vastaavasti taas muutama joukkue on saanut vähän vaikeamman startin, mutta sehän on urheilusuola ja sarjasysteemin suola, että kaikille ei voi koko aikaa mennä hyvin, aina on niitä joukkueita, joilla menee heikommin ja suhdanteet sitten kauden myötä vaihtelee. HPK pelaa tänään Mikkelissä ja Biorexin otteluennakossa kun ollaan, niin kysytäänpä nyt urheilujohtajalta, että mitä ajatuksia illan peli herättää. Millainen ottelu on tulossa? No kyllä on todella kova ottelu tulos, että Jukurit on aloittanut kauden hyvin ja heillä on selkeästi mun näkemyksen mukaan niin kuin ero siinä, miten he pelaa. Pelataanko Mikkelissä vai pelataanko vieraissa? Nyt pelataan Mikkelissä. Uskon, että pelissä tulee niin kuin aktiivinen ja semmoinen hyvä kamppailupeli. Me ollaan siinä lyönnissä tällä hetkellä, että ei varmaan kelpaa mikään muu kuin voitto. Kiitos. Kiitos.